Tervetuloa Kalajoelle, Spekti. Minkälaiset fiilikset nyt on Kalajoen Midsummer Sound juhannusfestareista? Kiitoksia. Tänne on aina mukava tulla. Vähän keli saisi olla parempi, mutta kiva starttaa omat juhannuskeikat just täältä. Aivan. Onko sulla ollut jotain muita keikkoja tässä juhannuksena nyt? Ei ole vielä. Mulla on tosiaan huomenna on ensin Himos ja sitten Tahko. Että saa aika haipakkaa ton huomisen liikkua tuolla maanteille. Joo, millä sä liikut? Onko tälle bussi vai? Me ollaan ihan autolla, meillä on tämmönen 5 hengen porukka, että mahdotaan hyvin henkilöautoon vielä, että ei tarvi bussiin. Okei, selvä homma. Mitä sä teet kesäajalla muuten, kun keikkailet? No aika paljon tietysti on keikkoja, mutta sit mahdollisuuksien mukaan koetan vähän veneillä ja käydä kalassa ja tollaista. Ehkä landellekin ehtii tommoista. Aivan. Kuulostaa todella hyvältä. Mikä on sun juhannus? Salaisuus. Jos kaikilla on tällainen juhannussalaisuus, niin mikä voisi olla sun juhannussalaisuus? Joo, ei mulla oikein mitään juhannussalaisuutta ole. Ehkä sanotaan näin, että paras juhannus tietysti koostuu siitä, että sulla on sun parhaat frendit ympärillä. On se sitten mitä tahansa, mitä sä teet. Että onko se autossa istumista ja keikka paikalta toiselle vaihtamista vai sitten vaan mökillä olemista. Se on tärkeää, että saa valittua itsellensä hyvän porukan mukaan. Niin siitä se juhannustaika sitten koostuu. Aivan totta. Taikoista puheen ollen, onko tehnyt juhannustaikoja ikään? En ole kyllä koskaan tehnyt. Mä olen jotenkin siinä käsityksessä, että se on enemmän teidän hameväen heiniä nämä juhannustaijat, mutta täytyy miettiä, jos tänä juhannuksen jotain keksi. Me ollaan täällä kovasti yritetty Groupin kanssa keksiä omia Kalajoen juhannustaikoja, niin voidaan sitten koko talkoa porukalla tehdä yhdessä niitä. Kyllä, teette mulle vaan jonkun listan, että mitä pitää tehdä, niin mä haluan vaan tehdä samat taajat kyllä. Jees, mahtavaa. Mut hei, sulla on keikka. Millä fiiliksillä oot menossa sinne? Hyvillä fiiliksillä. Toivotaan, että vähän jengiä tulee vielä kömpiin jostain mökeistä sitten tonne paikalle. Tietysti jos on eilinen rankka ilta alla, niin se vähän voi verottaa, mutta toivotaan, että porukka löytää paikalle. Jees, mahtavaa. Hyvää keikkaa sulle. Kiitoksia ja hyvää juhannusta. Kiitos samoin. Kiitoksia.